Emmalle, ottakaa vaan loppuravit. Tunnin jälkeen illalla, kun oli pimeää. Lähettäisikö kohta kotiin, kun täällä on nyt yhdessä kapimäät ja kaikki on lähtenyt ja kello on 8 jo. No joo, lähdetään vaan. Ei me voida lähteä vielä, mun puhelin ei saa tulla huoneeseen. No voi jestas, haetaan se nopeeta. No, missäs täällä sitten on? No, en mä tiedä, jossain täällä se on pakko olla. Kai se on tässä jossain pöydällä. Hei, mä löysin jotain. Mitä? Onko se mun puhelimen? Itse asiassa en. Mä löysin jonkun kirjan, jota ei oo avattu hetkeen. No, aletaan lukea sitä. Tässä on joku lohitsu. Jos me luetaan se, no voidaanhan me lukea. Sumun keskellä yksinäinen ratsukka etsii ystävää, eikä sieltä pois pääse. Tiedän, toi on vähän creepy, mutta okei. Ja minä, näetkö mikä tuolla kentällä on? Apua. Äkkiä pois täältä. Seuraavana päivänä. Ihan, mutta se kirja on täällä vielä. Joo, otetaan se meille kotiin. Joo, lähdetään vaan. Ja nyt me seletään, että miten me saadaan toi pois. Joo, mä haluan lukea vielä sen runan. Tai no, mikä onkaan, niin. Mä haluan tietää, mitä se tarkoittaa ja mikä se hevonen ja ihminen oli siellä. No, nythän on Halloweenin aikaa. Kaikkea on mahdollista. Hei, täällä takana lukee jotain. Jos haluat eroon tästä, sinun pitää tulla löytää kaveri ja ystävä hänelle. Ratkaise asia, mitä sinun pitää selvittää, niin pääset tästä eroon ja Halloween on ohi. Voisiko tämä tarkoittaa, että meidän pitää etsiä sen kaveri ja sitten me kutsutaan se tänne ja se katoaa? Ehkäpä. Meidän on pakko käydä kysymässä, jos Anni tietäisi tästä asiasta jotain. Niin, käydään kysyä sun äitiltä. Joo, mennään heti. Äiti. No mitä, Emma? Tiedätkö sä täältä yhtään ketään semmoista juttaa, että niinku ihminen ja hevonen etsis ystävää? Mä olin silloin ihan pieni lapsi, kun täällä lähestöllä oli pieni maatila ja siellä asui yksi tyttö, jonka nimi
olikohan hänen nimensä Veera. Hänellä oli oma poni tai hevonen, molemmat, ja hänen hevosensa nimi. Muistankohan minä nyt, että mikäköhän se taisi olla? Hei, niin, nyt minä muistan. Hänen hevosensa nimi oli Tuuli ja poninsa nimi oli Rambo. Mutta en kyllä tiedä, mutta valitettavasti hän joutui hevosonnettomuuteen Tuulilla esteratsatuskisoissa, niin molemmat valitettavasti menehtyivät ja sitten Rambo kuitenkin selvisi ja niin no, enpäs tiedä. No, mä en tiedä, liittyykö meidän Rambo tähän mitenkään vai onkohan ihan eri, mutta niin, joo, mihin te haluaisitte sitä tietoa tietää? Meillä on koulussa semmonen juttu vaan. Aha, okei, no, menkää nyt vaan vaikka tallille. Joo, me mennään sitten illalla. Selvä, mutta nyt te tuutte kyllä syömään makaronilaatikkoa. Juu. Onko sä näyt sitä lampupaloa? Joo. Näyt se pontauniin. Voikohan tää toimia? No, pakko sitä ainakin yrittää. Se toimii. Mitä? Jep. Mä oon kyllä ihan ihmeessäni.